Kato, siis osti uuden lätsä. Mä en edes laittaisi mitään, koska mä laittaisin... Oi että kun on hieno. Ihan vitun siisti. Mä laittaisin jotain semmoista. Joo. Just niinku, just joku, hei, mä kuvaan justiin nyt. Hei, kuulkaas. Moro vaan, tervetuloa tänne erikoislähetykseen. Ollaan saavuttu Otaniemeen tänne Kinopolikseen. Morjes vaan. Ja täällä on Rauli. Mitä? Mitä? The Headbangers. Joo. Kinopolikseen. Täällä on nyt meneillään tämmönen kuin hikiset leffanörtit miitti, että täällä näkyy paljon hikisiä leffanörttejä kyllä, mutta en mäkään tiedä. Hei, se oli sun keksintö. Siitä kun täällä on ilmasto. Oliko se sun keksintö? Hikiset leffanörtit perustettiin, kun Rauli vaati, että mä katon Kommandon, ja sitten me katsottiin se Raulilla. Ja sitten meillä oli leffakerho, jonka nimeksi tuli hikiset leffanörtit. Mutta oliko teillä hiki silloin? Ei, jos Kommandoa kattoo, niin mitä luulet? Siis mulla on hiki, mutta vaan silleen, että ainoastaan mun peniksen kärki hikoilee, kun mä katson Kommandoa, mutta ei muuta. Mut siis okei, tää antoi ehkä vähän väärän kuvan. Tää antoi ehkä vähän väärän kuvan nyt. Mut silloin kun sitä ohjelman nimeä mietittiin, niin siis toi oli semmonen työnimi ja sit kukaan ei keksinyt kyllä niinku yhtään mitään ei parempaa. Ei kukaan kyllä edes miettinyt. Ei munkaan mielestä, mutta mennään vaan sillä niinku whatever. Sandra on tästä kiittäminen. No niin, tästä hei, kiitos. Vähän katkera, ettei ole vieläkään tullut Nicolas Cage -spesiaalia, mutta... Onko sä toivonut sen? Pitäis kyllä pitää. Olen. Ensimmäisenä katsotaan tämmönen leffa kuin Doom Asylum vuodelta 1987. Se on muuten hyvä leffavuosi oikeesti. Siis se uskomattomasti tullut hyviä elokuvia sinä vuonna. On. Siis se on yhtä hyvä kuin Predator. Karo, no, mikä siis versio? Onko tää Anchor... Mitä? Tää on siis Arrow. Joo, videoversio, eli takuu varmasti mun on toi remasteroitu. Tuolla oli ohjeet. Hyvän näköisiä siihen nähden, että mitä on saatu alkuperäisestä materiaalista. Mutta siis lumassa on kauhua ja sitä enemmän komediaa. Eli tämä valmistautuu ottaa niin kuin... itse asiassa mä katsoin tämän ensimmäistä kertaa sillä, että mä luulin, että tämä yrittää olla jotenkin totinen. Mutta toisin kävi, tämä ei yritä edes olla mitenkään totinen. Tämä on semmoista mies- ja alastonaisen tyyliin parodiaa. Okay. Mut joo, en mä osaa tästä enempää kertoa. Tää on Doom Asylum, tää on kultti elokuva. Yes. Mitä sä? Miten sitä tippu kaulasta suolet? No niin, siis ihan kaivossa. Hyvä musiikki. Ui. No niin, hei, siinä oli eka filmi on purkissa nyt sitten, niin me katsomme justin elokuvan Doom Asylum. Ja se oli Karon valinta tähän, tai siis niin kuin sun leffa, niin, mutta niin kuin tähän oli demokraattisesti valittu. Joo, siis leffa niin kuin kaikki, jotka tänne oli tulossa, niin sai ehdottaa leffoja katsottavaksi ja sitten äänestettiin niistä ja tämä sai toiseksi. Joo, mutta tämä oli sun toinen kerta, kun sä oot ikinä nähnyt tämän, eikö niin? Lyhyen ajan sisään, ja tämä oli vähän niin kuin sellainen häiritsevä, näinkin paskasta elokuvasta on kyse, niin... Mutta siis niin kuin... Ei, siis niin... Mun mielestä niin kuin joku tuossa sanoi, Antero sanoi tuossa, että tämä oli vähän traumatyyppinen. Niin olikin. Ja mua on vähän semmoinen ongelma siitä, kun on selvästi tehty niin kuin läskiksi, selvästi vedetty läskiksi, kyllä. Ja siellä tulee Rauli, ja siellä tulee Antero, ja... Mutta tämä oli siinä mielessä, niin kuin, siis joo, tämä oli selvästi vedetty läskiksi, mutta tämä oli niin kuin, siinä mielessä harvinainen tapaus niin kuin troman ulkopuolella. Tätä ei hirveästi harrastettu, varsinkaan näin isolla budjetilla. Okei, meillä oli niin kuin, no nykyään tunnettuja näyttelijöitä, muun muassa Kristin Davis oli tässä. Niin, siis tämä muija, ketä on tuossa Sinkkuelämää elokuvassa. Joo. Ja niin kuin, siis suhteellisen onnistuneet gore-efektit ja näin pois. Siinä oli muuten hyviä efektejä oli, ei se mitään. Oi. Hyvin semmoinen traumahenkinen, niin kuin siis tiedätkö, mulle tuli vähän mieleen Troman ne vähän paskemmat leffat, joita ne teki 80-luvulla, siis elikkä ei nimenomaan mitään Toxic Avengeria tai näin, mutta siis... Class of Newton. No ei, sekin on ihan vitun laadukas verrattuna tähän. Mutta siis se, että vähän semmoista niinku traumahenkisyyttä, mutta silleen, että tästä näkee, että niin kuin, ei ollut samanlaista ehkä joukkovoimaa kuin traumaleffoissa. Eli tässä oli hyvin pieni toi niin kuin cast ja näin. Ja siis
en mä tiedä, tää oli kokonaisuudessaan tosi paska elokuva. Siis sillä tavalla, että dialogi oli tosi huono, pääasiassa näyttelijäsuoritukset oli aivan vitun hirveitä. Gore-efektit, jotkut oli tosi hyviä, mutta siis niinku... Aikaiseksi. Niin aikaiseksi. Ei, mutta siis oikeasti oli siis, että et niinku, mutta siis... Mitä antaisit tähtiä? 17. Okei, hyvä. Hei Mikko, haluatko olla videolla? Joo, hei, tässä mä oon videolla. No niin, hei, mitä sä tykkäsit tästä taideteoksesta? Tämä oli leffan paras hetki oli se, kun pääsin tyhjentää rakkoni tuossa messassa puolivälissä. Oli vähän, rupesi vähän tuntumaan. Ai jaa, meinaako tätä? Antoi mennä, niin ai että. Leffan huono hetki oli myös sen jälkeen, kun pisset loppui, ja mähän oli ostanut vuonna 2, niin se loppui aika nopeena. Aha, mutta niin kuin me... lasku. Miten sä menet selvitä, kun tässä on vielä toinen? Joo, no mä just mietin, että onko tässä lähellä mitään niin tämmöistä. No hei, mä kävin tuolla metroasemalla. Se on sitä mä tässä vähän metistelen. Siis tää oli ihan hyvä leffa, ottaen huomioon, että on tehnyt niin kuin 3 ihmistä. Ohjaaja oli ilmeisesti jossain. Niin. Kuvaajakaan ei tarvitse paljon kiinnostaa, kun fokus oli vähän sinne päin. Ohjaaja oli todennäköisesti, että sä dokaamassa silloin jossain muualla, kun ne on kuvannut tätä leffaa. Näyttelijä yritti. Siinä oli ihan hyvä yritys. Niin. Mäkin yritin katsoa. Ja mulla oli kans ihan hyvä yritys. Tähtinä 0,5 kautta jotain. 0,5 kautta jotain. Ihan hyvä. 2020. Mä olisin kaivannut, mun olisi pitänyt ostaa paljon enemmän viinaa. Nimenomaan visethän ei riitä tämmöiseen leffaan. Hei, no, siis mä vahvasti suosittelen, että seuraava ero, nyt nopeasti hakemaan juomaa kyllä, jos sitä ei ole. Jos kuulette jotain huutoa, niin se on vaan tiedä, että se rapuun. Niin Vilja, tiedätkö sä muuten, mikä tuosta leffasta, niin tässähän jäi kaksi historiaa, kaksi erinäistä parasta naurua ikinä. Oli tää torpedotissin nauru. Joo. Mikä se toinen? Sitten oli tää pahiksen nauru. Niin oli. No mitäs Antero, moi, mitä sä tykkäsit? Helvetin hyvä. En ole kuullutkaan elokuvasta. Onko sulla mitään? Kyllä mä annan 3/5. 3/5? 3/5. Okei. Se on vissiin illan korke. Mä antaisin ehkä, sanotaan, että ei tää missään nimessä, ei ollut, siis viihdyttävä oli kyllä. Sanoitko sä, että tää kesti 75 minuuttia? Tää oli tosi lyhyt, tää oli jotain, siis tunti 15 varmaan. Kyllä se tuntui pitkältä kyllä. No, mutta tietysti tää on vähän outo paikka, tiedätkö, että välttämättä ei pysty samalla suhtautumaan kun olisi himassa, mutta mä antaisin ehkä, 2,5 ihan hyvä. Mites sä, kuule, Saala, tykkäsit tästä elokuvasta? No itse asiassa mä olin aika yllättynyt, että mä tykkäsin. Mä odotin jotain aivan järkyttävää huonoa Splatter-elokuvaa, ja sitä mä sain, mutta niinku sillä... Niin siis tämä ei ollut vain semmonen vai? Ei ollut vaan semmonen, mutta se oli niin huono, että se oli hyvä. Ja mä tykkään tosi harvoin ton tyylisistä elokuvista. Tämä toi menee ehdottomasti semmoiseen, mitä mä ehkä voisin hankin joulua kavereille suosittelen kerran. Mutta siis tykkäsit kuitenkin tästä? Itse asiassa joo. Mä tykkäsin joo. En mä sitä niinku hankkis mun DVD-hyllyyn. Mm. Mutta kyllä mä suosittelisin eteenpäin niinku huonojen leffojen ystäville. Oh yeah. Mä en todellakaan suosittele tätä. Siis no. Maailma on täynnä niinku hyviä huonoja leffoja. Tää ei oo yksi niistä. Joo, mutta me kuvattiin sun repliikki jo. Niin. Get the fuck out. No niin, joo. Mutta mitä, montako tähteä? 1/5. 1/5. 2,5. Hei, mä annoin sama. Annatko? Me ollaan samiksi. Kippis. Kippis. No niin. Miami Connection. Miami Connection seuraavaksi. Hui. En oo nähnyt. No niin, ai, you're in for a treat. Onks sä Antero nähnyt? En. Ai saamari. Jotain klippejä nähnyt ja siksi tänne tultiin. Odotan täyttä roskaa. Tää on. Paljonko antaisit, mister? Anteeksi, mikä sun nimi on? Mikko. Moi, mä oon Vili. Niin, montako tähteä viisi? No, tietenkin täysiä, niin annetaan 4,75. Yes. Se on ajassa hyvä. Sopiva määrä kuitenkin. Niin. Erinomaista, koska niin kuin mun mielestä toi on ihan sika. Siis pelkästään 3 lisätähteä soundtrackista, mikä oli. Joo, ihan vitun jes. Soundtrack vitun kova. Meno.
vähän sekavaa, mutta niinku 3/5. Okei. Eli... Mä en ole ihan hirveä täällä sen trash movie, mutta kyllä tämä niinku oli silleen iski jollain tasolla. No, mikä semmoista oli paras biisi? Friendship Man. Oi, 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 oi. Se jäi soimaan päähän. Friends are very dee dee dee. Joo, mä en päässyt siitä varmaan tänä vuonna. Taekwondo. Taekwondo. Kyllä. Mulle ei ole tosta elokuvasta mitään muuta sanottavaa kuin Kaisan erittäin hyvä pointti, etenkin kun oli se päävalkoinen ninja. Jos aikoo olla ninja, niin ei kansi multiklassaa bikerina, koska sit on ihan vitun paska ninja, kuten huomasimme. I don't get it. Niin kuin se, voiko sä selittää et Suomesta? Et sä pelaa dunkkuu. Dunkku, what the hell is that? Dungeons and Dragonsia. En pelaa. Voin kertoa sulle sen. Mutta okei, okay, multiklassaus on se, kun sä et ole vaan niinku, tavallaan yhtä skilli. Niin kuin tyyppiä, vaan kahta. Että sä et oisin vaan niin kuin maagi tai vaikka taistelija, vaan sä oot biker ninja, niin sä oot paska molemmissa. Mut hei, Veide Sekin, miten tää vertautuu tähän elokuvaan siis? Eli siis jos sä oot sä biker ninjat, ninja... ninjat oli biker ninjoa, eli no, ei kansi multiklassia, koska ne oli paskimpia ninjoja ikinä. Mm. Ne ei päässyt maasta ylös. Eli ei voi olla biker ja ninja. Voi, mutta ei kannata. Niin, koska se, niin, niin se on huono klassi. No okei. Okay. Nyt mä tajun. Hei, no niin. Kiitos. Tämä oli erinomainen analyysi kyllä tästä. Moi Rauli. Moi Ville. Me ollaan aikaisemmin puhuttu tästä elokuvasta kanssa. Joo, eikä... mutta ei videolle. Ei varmaan olekaan. Ei olla videolle puhuttu, mutta no. Ollaan katsottu kyllä tämä filmi no. Yhdessä. No. Videolta. No, ai mitä mieltä mä oon. No. Edelleen 5/5, siis aivan täydellinen elokuva kyllä, että tota niin. Mitä tästä voi sanoa? Siis tässä on kaikki, mitä niin kuin hyvältä elokuvalta voi vaatia. Eli tässä on hyvä sanoma ja hyvä juoni ja tosi hyvin tehty kaikin puolin. Siis, niin kuin, siis Taekwondo is the best. Ja, niin kuin, että, Taekwondo! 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 Ja Friends to Eternity ja tähän tyyliin, niin kuin, että tässä niin kuin, todellakin niin siis tärkeää on ystävyys ja ystävyys voittaa kaiken. Ja jopa lisää. Paskat biker ninjat, niin tämä on hyvä leffa. Tämä on hyvä filmi. Jos olisi väkivaltaa, niin sitten me saavutettaisiin maailman rauhaa. Niin, siis mä tykkään sitä maailman vielä. Loppukaneetti vielä. Jos voimme lopettaa väkivallan, voimme saavuttaa maailman rauhan. No well, obviously joo, kyllä, mutta niinku, mutta niinku why niinku siis. Onko täällä käsitelty kyllä noin biisit? Biisit oli kyllä niinku tän elokuvan helmi siis. Eikö ollut? Oli kasari hevi niinku kiteytettynä kyllä. Anteeksi, siis... ei ollut edes heviä. No niin, tän on. Pop musiikki. Se oli pop rock. Pop rock musiikki. Sanoma oli heviä. Tukka, niin. Paikotelle oli siis Kornia Bon Jovia 80-luvulla. Oli, mutta no paikotelle oli todella... Laula jotain, laula joku. En mä nyt laula. Kuka voi laulaa? Jarno, tuu laulaa. Noniin, okei. Okay. French Eternity. French Eternity, loyalty, honesty, this together with the sick or thin. French forever. Taekwondo is the best.